Millä tavalla tämä Mekano tulee viime vuodesta muuttumaan nyt sitten tämän vuoden RMI Partycampissa? No siten, että me ollaan ensinnäkin sijoitettu tämä eri paikkaan, että hiukan katsottiin sitä sijaintia paremmaksi monesta eri syystä, mutta tänne on lisätty tämmöistä, miten nyt sanoisi, rakennelmaa ja muuta, että torninostureita ja semmoista, mitkä Mekano ulkoilmadiskoon kuuluu, niin niitä ollaan vähän haalittu lisää ja tehty tämmöinen näyttävämmän näköinen rakennelma. Mennään sitä siihen, että paljonko väkeä tänne Mekanoon tulee mahtumaan. No tässä on samalla tontilla niin sanotusti on 3 eri aluetta, on myöskin Cool Stage ja sitten toi Dance Factory, että kyllä näihin useampi tuhat mahtuu yhteensä. En osaa tarkkaan sanoa mitä Mekanoon mahtuu, mutta muutama tuhat ainakin. Entäs sitten tämän Mekano-lavan pinta-ala, kuinka suuri tästä tänä vuonna sitten rakennetaan? No en mä tarkkaan neliömäärää osaa sanoa, mutta että muutama tuhat neliöä varmaankin, että uskoisin, että ihan riittävän iso juhlijoille. Selvä. Entäs sitten, hiukan jo sivuttiinkin, eli millainen on Mekanon sijainti verrattuna muihin lavoihin tänä vuonna? No tässä kaikki lavat on pyritty nyt tuomaan lähemmäs toisiaan, että olisi sellainen kätevä kulkuyhteys ja tässä on samalla vierekkäin on 2 muutakin aluetta ja sitten taas ihan pienen kävelymatkan päässä on jo seuraava lava, että sijoittelu on mun mielestä ihan onnistunut ja näyttää hyvältä. Otetaan tähän loppuun sitten vielä sellainen, että miksi Mekano kannattaa nähdä ja kokea? No tää on tämmönen audiovisuaalinen kokemus kyllä, että täällä niin kuin taustaltakin saattaa näkyä, että kovasti 25 ukkoa laittaa tuo lamppuja ja kaiken näköisiä. Ihan uudet kaiuttimet on tullut Ranskasta tänään että tätä varten on niin kuin satsattu, että paljon tämmöistä hienoa katsottavaa ja koettavaa, että tämmöistä ei välttämättä ole monikaan kyllä nähnyt aikaisemmin.